Aalto 2 on parhaillaan Atlas-kantoraketin nokassa olevan Kyknus-rahtialuksen sisällä Floridassa. Laukaisun varsinainen valmistelu alkoi viime helmikuussa, kun Atlas-kantoraketti ja Kyknus-alus saapuivat Kennedyn avaruuskeskukseen. Kyknuksen sisälle alettiin laittaa rahtilaatikoita, joiden joukossa oli myös 28 QB50-satelliittia sisältävät laatikot. Aalto 2 on siis mukana joissain näistä valkoisista nyyteistä, jotka aseteltiin Kyknuksen sisälle tarkkaan laaditun suunnitelman mukaisesti. Aluksen painopisteen täytyy olla keskellä, joten eri massaiset ja eri kokoiset rahtilaatikot pitää laittaa juuri oikeisiin paikkoihin. Alus pyörii erityisen telineensä varassa, jotta laatikot saadaan kätevästi joka puolelle rahtitilan seiniä. Apuna lastaamisessa on erikoisrakenteinen nosturi. Rahtia tällä lennolla on noin 3400 kiloa, mistä suurin osa on ruokaa, vaatteita, tarvikkeita, varaosia ja tutkimuslaitteita. Lisäksi on sitten kaikennäköistä muuta tavaraa, kuten nämä pikkusatelliitit. Kyknuksen polttoainetankit täytettiin erillisessä vaarallisten töiden hallissa ja aluksen sisälle laitettiin lopulta viimeiset kiireellisimmät rahtilaatikot ja luukku suljettiin 6. päivä maaliskuuta. Kyknuksia lennättävä Orbital ATK-yhtiö on ottanut tavakseen nimetä jokaisen aluksen jonkun amerikkalaisen astronauttilegendan mukaan, ja tämä yhtiön 7. alus on saanut nimensä John Glennin mukaan. Alus suljettiin maaliskuun 10. päivänä kantoraketin nokkakartion sisään ja se kuljetettiin laukaisualustalle. Siellä se nostettiin jo odottamassa olleen raketin päälle. Maaliskuun 17. päivänä raketti oli periaatteessa valmis laukaistavaksi, mutta silloin laukaisualustan laitteista löydettiin vikaa ja lisäksi raketista itsestäänkin paljastui mahdollinen vika sen hydraulijärjestelmissä. Nyt näyttää siltä, että laukaisu voidaan tehdä ensi tiistaina 18. päivä huhtikuuta.